Se on niin sanotusti krapula pizza päivä sunnuntai. Ottakaa ihmiset sitä kaljaa, niin päässä tuntuu hyvältä, niin. Ai ai ai. Pizza. Pizza Pirkko saatana soitti mulle. Ois tullut uutta lelua näyttää. Kyllä se on niinku Marko Repan syö terveisiä. Kukkokiakuuta. Uuni päälle. Reippaat 200 astetta. Nää vittu, tää on jotenkin niin tyhmän näköinen kamera kuvata. Mikä tietenkään. Pizza, grandiosa, klassikki. Kyllä. Tää nyt toimis parhaiten mukaan. Valot vilkkuu. Mustella se vesi siihen. Pizzan päälle. Ja veivipaperin väliin. Niin jo mun tästä pellistäkin tehdä teille video. Sitten vähän tämmöstä. No. Ja. Hyvälle tuntuu kohta. Ai. 20 minuuttia. Munakello. Nova. Joo. Tuli mulle tämmösiäkin tänne. Elikkä tänne saa näitä kirjoituksia. Saatanasti eri levyisiä ja pituisia. Tai levyisiä. 9-12 milliä. Täällä kirjoittaa koko Koiviston kylä saatana. Ja varmaan Nekolakin vielä. Ja Turtola. Sitten pattereita oli joku tiputellut postiluukusta kautta. Nyt on pattereita ja tääkin on paha, kova sana pahaa maailmaa vastaan. Juu, kaikenlaisia pattereita perkele ilmestynyt. Levyisiä ja paksuisia ja ohuisia. Ja nyt on taskulaskimeen. Kiitoksia vaan jollekin. Ja kurkon voimina mennään. Joo. Ai vittu, tekee vähän. CD-boksia mä vaan kattelen, että jotain sais. Ensi vuonna ostais sittenkin uuden vielä. Sittenkin vielä, kun tuo ei nyt kierrä mihinkään. Täällä se kiertää, mutta pätkiä hukkaa kipinöitä ja taas käy ja välillä ei mennä mihinkään ja käy nyt siis ongelmia saatana. Miksei se vakiollakin meni taas vaan rajoittamaton tykittäis sitten, kun olis sylinterin kokoon vähän isommalle nuf nuf miehelle terveisiä. Joo, vaihdettu tässä katselemista ja jotain leffaa vois kattella. Tänään ei oo Junlan ollenkaan liikenteessä. Mestarille terveisiä, Eshaak.